Morjesta ja tervetuloa meitsin asuntokäsittelyn pariin. Tuu peremmälle vaan tänne näin ja lähdetään suoraan asiaan, eli lähdetään liikkeelle tästä eteisestä. Eli täällä löytyy teidän kuvakulmasta niin vasemmalta vaatekaapit, takkeja, kaikkea tämmöistä, mitä nyt tarvii niinku ulkoilua varten ja tälleen. Sitten on tämmönen yleiskaappi, missä on kaikkea romu. Mä en niitä näitä teet, koska ne on aika sekaisin. Sitten on siivouskaappi, se mä voin näyttää teille. Siellä ei oikeastaan oo mitään, mutta kuin imuri ja jotain ikkunanpesuvälineitä. Tai kasseja ja tollasia. Sitten on joku tommonen. Mä en itse tiedä, pistäkää kommentteihin, mikä toi on. Mä en oo vieläkään niinku... Mä oon niinku miettinyt, onks toi... No ei saakaan rahakaappi, kun tää on muovia, mut niinku... Mä veikkaan, että se on joku pesuaineen säilytyskaappi. Näin mä oon ymmärtänyt. Sitten täältä oikealta puolelta meitsit löytyy takki. Mikä tää on? Räkki? Naulakko? Ei naulakko, mikä tää on? Takkiteline. Ja tää on tosiaan Beedesigningin naulakko. Siinä takkeja löytyy, vähän kenkiä, tommonen tuoli. Sitten kun tullaan tänne ns. Niinku ensimmäiseen hallitilaan, niin täältä meitä löytyy keittiö. Tämmönen kiva vaalea keittiö ja tämmöistä puupintaa, tai itse mä en tiedä onko oikeesti puuta, mutta se näyttää puulta. Sitten täältä löytyy kaappitilaa, mihin tuolla tekee treenijuttui, protskujaltoja, tollasia. Sitten täällä on mausteita. Mä olin, no mä annan teille nopeasti tästä. Siellä on maustekaappia. Täällä on kaikkea romua, ei tässä sen enempää. Sitten täällä on astioita, lautasia, tollasia. Sitten on pakahti jääkaappi. Mä en niitä rupea avaamaan, kun ne on näytetty niin monen kertaa mun videolla jo. Sitten tuolla on haarikoita tollasia. Sitten yksi bonari, mikä tässä kämpässä on, niin on pesukone, mikä löytyy täältä. Siellä on kyllä astiatkin hienosti jo valmiina, niin ei kuvata sitä sen enempää. Sitten on tietenkin roskis ja niin sitten moni varmaan mietti, missä mun mikro on. No ei mulla ole mikroa periaatteessa, koska mun mikro löytyy täältä. Tää tämmönen uuni mikro systeemi, mä oon tästäkin joskus kokkivideolta tainnut mainita, että tää on semmonen niinku mainitaan lautanen tonne ja mikro ja sitten taas pois lautanen ja uunipelli tänne ja sit se on uuni ja niinku bla bla bla. Se on niinku tämmönen yhdistelmä. Sitten tuolla on uunipellit ja tollaset. Sitten täältä kun siirrytään tänne eteishalle, kun mikä tää olohuoneen puolella, niin täältä meitä löytyy esimerkiksi tuo olohuoneen pöytä. Tämmönen hieno design pöytä siinä ja sitten on tuonne Askon sohva, muistaakseni Askosta. Pari tyynyt Ikeasta, siinä on Ikean tyynyä vähän ja on ihan kiva sohva, tässä pystyy friendien kanssa just kattelee vähän futista ja jääkiekkoa ja sitten jos on vaikka muijakin, niin voi sitten muijan kanssa katella videoita. Sitten löytyy repeä omille vitseille. Sitten täältä löytyy tietenkin MacBookki. Pistäkää likeä, jos teillä on MacBookki. Se on, no ei oikeesti. Macki löytyy siitä, siinä pystyy, se on toinen editointitietokone ja se on tossa noin, mä katson sarjoja siitä ja tälleen. Sitten täältä löytyy tuolit tuolta nurkasta. Nekin nähtiin tuossa olohuoneessa, tai olohuoneessa, kun siis eteisessä aikaisemmin. Yksi kappale. Nämä on tossa sen takia, koska täällä on synttärit, niin piti hankkia vähän istonpaikkoja porukalle ja tälleen, ettei tarvitse vetää ihan intialaista moodia istua tuossa matolla. Sitten on parit kasvit tossa. En tiedä mitä lajikkeita ne on. Ihan laillisia ne on kyllä. Ja vähän kuivia. Ihmiset on muuten hengissä vielä aika pölyisiä. Sitten löytyy kirjoja, koska ne näyttää tossa hyvältä, mutta tulee niinku taidekuvaa. Tai taiteellista näkemystä tänne kämppään, niin ne näyttää kivalta tossa. Sitten on parit oikeasti taulut, mitkä mä oon joskus maalannut. Muistaakseni yläasteella. Yläasteen aikaan sittenkin oli ikuisuus, en muista koska mä olin siellä edes. Mutta tommoset abstraktit New Yorkin teemaiset taulut löytyy siitä. Sitten kun mennään tänne toiselle puolelle, täältä löytyy lisää kasveja. Sama, itse asiassa on eri lajikekin vielä. Sekin on vähän heikossa kunnossa. Mä oon kyllä kastunut, mutta se ei just tarvitse pysyä hengissä. Sitten löytyy televisio, täältä on 46 tuumainen. En muista, olisiko täällä LCD-telkkari. Ja tää on vanhempi kuin monet teistä katsojista. Tää on varmaan 13 vuotta vanha. Ja mut hyvin pelittää. Se on Full HD, joku 60 Hz paneeli. Ja kyllä siinä pystyy pelaamaan ja katsoa leffoja. Et, niin se hoitaa hommansa. Sitten on tommonen aito 70-luvun TV-taso. Se on niinku, se on kunnostettu uudestaan. Ja musta se on kiva. Mä itse dikkaan vaan 70-luvun niinku designista ja vaatteista ja tällaisesta niinku muodista ja tälleen. Sitten on joku kirja siellä hienosti näyttää, niin kun se näyttää hyvältä siinä. Ja sitten tämmönen suolakivi, mikä oikeasti maistuu suolalta. On se vähän tosta. Se on oikeeta suolaa siis. Se on itse asiassa hieno, kun näyttää tästä. Se
Se on tommonen kiva lamppu. Se on ihan kiva tunnelmaa iltaisin, kun se on tossa päällä. Ei tarvitse kaikkia valoja ja muita pitää päällä. Niin se on siinä. Sitten on tämmönen JBL:n kaveri. Tän te olette nähnytkin jo mun... Ei muista missä videossa. Varmaan onko kaikissa mun videossa näkyy toi kaveri jostain syystä. Niin se on nyt siinä. Sitten mennään tänne konehuoneen puolelle. Elikkä niin Jetro saa konehuone. Master Bedroom vs. Magic Happen. Täältä löytyy sänky. 1,20 m tämmönen. Todella mukava sänky. Tässä voi sitten nukkua ja tehdä kaiken näköistä mitä mieleen juolahtaa. Ja samanlainen tuoli löytyy tosta muuten. Tuli mieleen, että se on mun yöpöytä nyt tässä. Mä en tiedä kuin ihan yöpöytä se on, mutta se hoitaa asia siinä, siinä on puhelin yleensä ja kuulokkeet, niin se, on, se hoitaa hommassa. Sitten löytyy vaatekaappi. Tähän pitäisi kahdelle ihmiselle tehty tää kämppä, niin tässä on niinku kaksi samasta puolta, mutta mä käytän vain yhtä itselle, niin sitten kaikkia muuta roinaa täällä kaupassa. Mä en niitä rupea näyttää, koska ne on aivan järkyttävässä kunnossa. Sitten siirrytään tänne työhuoneen puolelle, eli täältä meiltä löytyy tämä toimistotila, missä tehdään sitten rahaa sitten. Mutta tän olette periaatteessa nähnytkin jo mun koneen kasausvideolla, mikä kuvattiin just Sakun kanssa, mikä on tuolla kameran toisella puolella. Niin se löytyy tuosta linkistä, mutta käy tsekkaa sen, niin jos teitä kiinnostaa enemmän tämmönen tekniikkapuoli. Täällä löytyy 34 tuommoista näyttöä. Kahta erilaista näppäimistöä. Itse asiassa tää näppäimistö ei ollut viime kerralla videolla mukana. Eikä tää hiidematto muistaakseni, mutta mikä muu ei ole muuttunut. Ja sitten on tää kone tietenkin, siitä löytyy se video, niin menkähän tsekkailemaan se. Härpäkettä mitä löytyy ihmisiltä himasta, kameravaloa ja Xbox-ohjainta ja tollaista. Ei mitään maailmaa mullistavaa. Mistä tultiin sisälle, eli ulko-ovesta, niin tästä löytyy sitten, oikealta löytyy meidän vessa, tai siis minun vessa, jotka täällä asuu. Toivottavasti. Eli tästä. Kukaan muuten on vittu keksinyt, että valokatkaisu on tällä puolella vessaa. Niin ei kukaan, aika mun kavereista ei ikinä muista tätä. Ja se joutuu niin lähteä käyttöohjalla tohon, että tästä valo päälle. Sitten täällä löytyy ensimmäisenä niin pyyhkeitä, Finlaysonin käsipyyhkeet, tietää. Vessapöydän lulla, sitten on vähän lisää paperia. Sitten löytyy tää toiselta puolelta pönttö. Tämmönen hieno, katsokaa tää pönttö, tää on tosi... Kato, ei oo tällaista putkea täällä. Täällä on kato, hyvä pystyy imuroimaan helposti sitten, kun ei oo putkea tuolla. Tai on se putki oikeesti siellä, ei sitten. Se vesi vittu katoaa että pöntöstä mihinkään. Ja sitten löytyy tonne kaappi. Täällä ei oikeastaan ole mitään, täällä on pyyhkeitä ja joku pesuaine ja tommonen manbagi. Ei mitään ihmeellistä. Sitten löytyy allaskaapit. Ja on perus, että pystyy tälleen paiskuakin, jos tekee mieli. Ennenkin hienosti tuli hiljaa. Mä en itse asiassa tätä kaappia, se on aika sekasi. Se on peilikaappi perus, tommonen, missä on kaikkea dödöjä ja hammasharjoja ja tollaista. Ja sitten täältä löytyy hana, no se nyt on kaikilla varmaan vessassa. Pesuaineet ja turvesaippua. Ootteko ikinä nähnyt tämmöntä saippua? Pistäkääs kommenttia, jos teillä on turvesaippua. Mä en ole testannut tätä, mutta mä sain tän lahjaksi, niin mä ajattelin, että vois testaa tätä joku kerta. Siitä ei tehdä videota. Sitten on tämmönen, mikä tää on taso, johon pitäisi tulla pesukone, mutta mulla ei sitä ole. Jostain syystä se on varmaan pitänyt jo melkein 1,5 vuotta hankkia, mutta en oo vaan saanut aikaiseksi. Ja niinpä mä pesen mun pyykit vanhempien luona. Nyt ei tiedä, että sen missä mä pesen pyykit, jos joku miettii sitä. Mut kori löytyy kyllä tää, että siellä on niinku pyykit valmiina jo ottamassa pesua, niin näin. Sitten on jotain pyyhkeitä, tämmöinen salipyyhkeitä ja lisää pyyhkeitä. Ja... Sitten tämmöinen hieno pentikin matto, tämmöinen poromatto. Mulla on itse samanlaiset piltosukatkin olemassa tästä. Se on tuolla kaapissa. Tai samanlaiset niinku. Ja tää on hyvä matto tästä talvella varsinkin, kun kylmä lattia. Niin... Tai itse asiassa tässä on lämmitys, mutta mä oon pitänyt sitä aika pienellä, koska sähköt hinnat on korkeilla. Ja sitten löytyy suihku. Tämmönen käännettävät lasiovet. Tää on ihan näppärä silleen, että tuo vesi edelleen sitten joka paikkaan tässä, kun menee tänne näin. Ja kyllä tänne nyt ihan hyvin mahtuu, niin kun mä oon 1,83 m, niin täällä voi tehdä vaikka jotain jumppaliikkeitä sitten tai harrastaa jotain muuta toimintaa, jos sille on tarvetta. Mut joo, tässä on tää metsin kylpyosasto, spa-osasto ja niin ei kai tässä ihmeempiä, tämmönen kiva vaaleahko vessa. Ja täällä nyt tosiaan vielä puukatto tai itse asiassa tää on laminaattia, tämmönen valkoinen pinta ja sitten on harvaa kivilattia. Niin tuo vähän tämmöstä kontrastia tähän, että ei ihan valkoinen tää koko vessa. Ja eikä tässä näin, niin tämmönen vessa ja niin tähän valoihin vielä tuli mieleen tuossa, että tässä pystyy kaikkien valojen kontrolloimaan tämän kämpässä. Tosta saisin keittiön lisävaloa. Toi valo ei itse kytketty mihinkään, että sitä ei tapahdu mitään, mutta sitten tää voi näyttää teille lopuksi tänne. Täältä saa tosiaan lisävalo tuohon keittiöön, niin toi on ihan kiva, jos haluaa iltaisin kokkaa, niin sitten tulee suoraan valo niin tavallaan alaspäin, niin sitten ei ole pimeetä ja tälleen, mutta tää on tosi tärkeä lisäinfo tähän. Niin ja tää kaappi ei näyttämättä muuta. Täällä on
Meitsin kuohuviin lasit löytyy tuolta. Mutta tämmönen kämppä meistä löytyy, tämmönen penthouse, tai GTA penthouse. Vähän sama tyyppi, mun mielestä on sama vipa tässä näin, samat ikkunat ja tota tälle, että pystyy kustomaan tätä interiööriä ja näin. Mut ei mitään, hei mä ikään, tää video alkaa olla tässä. Pistäkää ihmisessä kommentti teidän mielipide tästä kämpästä ja tästä kämpän sisustuksesta. Mun mielestä on ihan kiva, mä oon tässä asunut nyt tuon 1,5 vuotta ja oon kyllä digannut tuota tässä kämpä. Vaikka vuokra tässä on korkea, en sitä teille kerro, mutta ne on tärkeitä infoja tähän lisäksi. Mä lähden kebabille, menkää te katsoa tää video. Olkaa rauhassa, eläkää elämää ja rakastakaa toisianne. Se on elo. Ensi videon pariin, moro!